No niin, ollaan tässä Rassekas fillariretkellä ja himaapään menossa. Ollaan tehty tähän 15 kilsaa lenkki tässä. Mikä me vähän lujempaa nyt? No voi hittolainen, tuossa olisi ollut äsken huoltoasema. Huoltoasema hei, oltais käyty täyttämässä. Mun olisi pitänyt katsoa, että on tyhjät. No niin, no, mutta kyllähän sun itse pitäisi tietää, että ne on tyhjät, kun ajetaan. No voi juman kautta, kyllä meidän pitää kääntyä takas sitten ja mennä. Ei vitsi, mitä sä teet? Ei jukulauta, mitä sä teet? Ei perkele. Ei juman kautta. Mitä sä teit? Saakeli jätkä. Voi perkele. Nyt kuule jätkä, sä saat... Nyt et saa pyörää, etkä mitä? Mitä helvettiä sä meni tekemään? Jumalauta. Mitä helvettiä sä nyt teit? Mitä? Jukulauta. No ei siitä auta enää potki, se on jo paskana se fillari. On hyvä juttu, voi jumalauta. Juman kautta. Nyt saa lähteä, sä saat kävellä kotiin, moro! Jumalauta! Ei saatana! Saatana!